Tervetuloa uuden videon pariin. Nyt uusi viikko alkanut ja mä lähden tästä ihan heti alkuun tonne Sipooseen päin. Mä menen Joona tallille. Mennään laittamaan sen chaserin uutta putkistoa, mikä sille saapuu. Mennään tsekkaamaan, että minkä kuulonen sitä Joonan chaserista tulee, kun putkisto on vaihdettu. Tuli pari minuuttia ennen Joonaa tänne hallille, niin sopivasti tuo tien varteen, niin katsotaan saadaanko me jonkinnäköistä soundia sieltä esillä, että miltä se auto nyt niin kuin kuulostaa. Joo, eli Joona oli tänne aikaisemmin itse vääntänyt tämmösen mehupillin ja nyt sai tilattu sitten tuon putkiston ja se siihen olisi aikomis vaihtaa tänään. Otetaan pikku ääninäytö heti, kun se tulee tuot sisältä. Täältä se kuulostaa tällä hetkellä. Katsotaan miltä se kuulostaa sitten, kun putki vaihdettu. No niin, siinä olisi niinku putkistoa, downpipe, keskiputkea. Siinä on yksi välivaimen vielä. Miksi tää menee aina tähän, että mä väännän tätä? Niin kuin puhutaan, että mä rakensin tämmösen chaserin, niin pitää korjata aina, että Keni rakensi mun. Eli siinä olisi vanha putki. Katti on vielä tuolla paikallaan ja se katin tilalle tulee tää downpipe. Ja joo, ei muuta kuin uutta kohta alle. Pieni takapakki tuli, kun siellä oli downpipen eli katin kiinnityksen 3 pulttia ja yksi niistä sitten irrottaessaan katkesi, joutui poraamaan sitten ja laitettiin läpi pultti, mut nyt on nostettu paikalle ja siellä putkisto kokonaisuudessaan. Joona kiristää nyt noi pultit tosta ja tiputetaan auto alas ja katsotaan mitä kuulostaa. Aika maltilliset, hyvä kuuloset. Ei huono. Sopivasti saatiin nyt aikataulutettu sillä, että tää saatiin valmiiksi ja mennään käymään Stirvelin automaalikaupalla Tuusulassa. Nyt mä oon täällä Tuusulassa ja mennäänpäs käymään tuolta hakemaan vähän tarvikkeita. Iso kiitos jälleen kerran Stirvelin automaalikaupalle ja nyt on hieman laikkoi umpioiden kiilotuksia. Tässä aamulla sitten kun oli aikaa, niin chaser tuli pestyä ja siinä samalla sitten BB tuli pestyä ja tästä kiristin apulaitehihnan, se vähän vingahti siellä, niin se on nyt kiristetty ja ei vingu enää ja mä lähden tällä nyt liikenteeseen. Lähden ajelemaan tonne Nurmijärvelle päin Muovihaka Oy toimipisteelle. Siellä tosiaan valmistetaan noin Legendin kolikkomatot, mitkä mulla on molemmissa autotalleissa. Ja uuteen toimipisteeseen, missä mä tuun jatkossa työskentelemään, niin sinne parvelle, siellä 54 parvi, niin sinne parvelle tulee Legendin kolikkomattoa. Ja myöhemmällä ajankohdalla teetetään vielä semmonen logomatto, siellä on semmonen ramppi, mikä menee parvelle, niin sit kun mä saan mitat siitä ja näin edespäin ja logot suunniteltu, että mitkä sinne tulee, niin sitten printataan siihen mattoon ja sitten se matto tulee sitten siihen ramppiin. Katsotaan sitten myöhemmin, kun se on niinku tehty. Mutta mä menen nyt sinne Nurmijärvelle päin ja nappaan sieltä noin legendikolikkomatot kyytiin. Otan tänne talteen ja sitten kun käytännössä pääsee sinne uuteen mestaan, niin lähtee laittamaan sitä lattiaa. Ja moni on kysynyt sitten, että mistä näitä legendikolikkomattoja saa, niin Etra jälleen myy sitten niitä, niin sieltä kannattaa tiedustella. Niin, nyt olisi näitä legendikolikkomattoja tänne ripoteltu pitkin autoa ja hyvin ne tänne BB:hen mahtuu.
se homma hoidettu pois alta ja näin nyt tonne tallin puolelle ja sitten laitetaan sitä lattiaa, kun sen ajankohta tulee. Iso kiitos taas. Nyt olisi niinku päivä vaihtunut ja mä ajattelin, että nyt mä duunaan tätä Alphardia, tuo venäkoppa tiiviste on siellä vuotanut jonkun verran, niin sen mä vaihan siihen parhaillaan. Tuossa ilmaputsari kotelo on otettu pois ja pultit otettu irti ja seuraavaksi tuo koppa niinku tosta sitten nostaa kammeta auki ja vaihtaa se tiiviste sinne väliin. Ja sit mulla on vielä muutamia muita osia sitten tossa, mitkä pitää vaihtaa tähän kyseiseen autoon. Tää vanha tiiviste oli jo niin kovettunut, että tää vaan niinku murtuu moneen osaan, että oli jo aika vaihtaa tää, mutta tässä on sitten uusi osa ja ihan Suomesta tuli ja löytyi suoraan varastosta tarvikkeena, niin tää on ajatus sinne sitten vaihtaa. Venäkoppa tiiviste olisi nyt sinne vaihdettu, seuraavaksi vaihan sitten nää etukoiraluut eli vaka- ja pystytangot. Nostan auton ylös, eturenkaa pois ja sitten pultit irti ja osat vaihtoa. Siinä on vanha osa nyt ja uusi on tossa, osa on oikea, niin se on aina positiivista, ettei tarvi lähteä metsästään uutta. Mut nää löytyy tarvikkeena ihan Suomesta. Siellä olisi vakajatanko nyt paikallaan ja sitten seuraavaksi vanne paikallaan ja toinen puoli sama homma. Vaihan öljyt ja suodattimen tuossa samalla ja nostin ne auton ylös ja otin takaa renkaat pois, taakse sitten levyt ja palat vaihtaa ja takakseen puslaa. Niin niitä mä en tee nyt, mä teen ne vähän myöhemmin, koska Bella menee nukkumaan tossa ja tästä kuuluu aika hyvin tonne sisälle sitten toi meteli, niin jatkan tämän pariksi sitten myöhemmin. 2 hours later. Tässä on sit uusi pusla ja tässä oli tää vanha, vaihetaan molempi puoli. Tuli tossa sitten vaihdettu noi puslat tonne takakseliin ja sitten levyt on vaihdettu ja uudet palat ja vanteet paikalle ja sitten auto pihalle, niin on tähän niinku kaikki remontti tehty. On sit taas yksi homma pois alta. Tähän on mennyt kyllä aika monta tuntia tänään, niin on kyllä tyytyväinen, että se on nyt tehty. Sieltä tuli Kube tänään uusi biisi ulos, Clean, musavideo kans, oltiin Markilla mukana. Käykää katsomassa, jos kiinnostaa, kova setti kyllä, meikä dikkaa ainakin. Mennään itse tähän videoaiheeseen, että mitä toi mun yritystoiminta tulee pitämään sitten sisällä, eli mitä mä tuun tekemään, mitä mä tuun yrittämään. Elikkä mä aion jatkossakin tehdä tätä samaa hommaa, mitä mä oon tähänkin asti tehnyt, eli myynyt autoja. Ja tosiaan näiden Japanin tuontiautojen parissa tuun jatkossakin työskentelemään. Aion myydä japanilaisia tuontiautoja, haluan tarjota välitysmyyntiä asiakkaille ja yrityksille. Eli jos omistat jonkun JDM-auton ja tuntuu siltä, että se ei mene kaupaksi, niin mä voin sen mielellään ottaa välitysmyyntiin. Voidaan katsoa kuviot sitten tarkemmin, että minkälainen yksilö olisi kyseessä ja minkälaisilla spekseillä sitten se laitetaan myyntiin. Et jos on auton myynti mielessä, niin mulla on toimitilat 1.8. eteenpäin, niin voit laittaa viestiin, niin voidaan etukäteen jo suunnitella. Tosiaan automyynnin lisäksi mä aion tehdä valomuutoksia. Eli ajovalomuutoksia mä oon tehnyt tässä nyt vuosien saatossa yli 700 autoa, eli mulla on kokemusta aika hyvin niistä. Jos sulla on joku tuontiauto, missä on valot tekemättä, tai oot tuonut Japanista itse yksityisenä, ja sulla ei ole tekijää niille valoille, että pitäisi saada tänne Suomen tieliikenteeseen hyväksytyt ajovalot, niin laita mulle viestiä, niin multa onnistuu sitten niiden teko. Ja sit totta kai kaikki, mihin mun oma taito riittää, eli voin tehdä jotain custom-hommia, asennushommia ja näin. Jos mulla on sitä vapaa-aikaa siinä muuna työn ohella, eli pääpointti pysyy siinä autojen myynnissä. Siinä ympärillä sitten voin tehdä kaikkea muutakin, jos aikataulut riittää. Eli jos sulla on jotain mielepäällä autolla, niin voit ihmeessä kysyä, niin hoidetaan sitten omien taitojen mukaan pois alta. Sitä tahtia, mitä hommat tässä edistyy, niin mä tuun kertomaan sit siitä kyllä, että mitä tahtia edistyy, missä vaiheessa mennään ja mitä kaikkea on, niin kerron kyllä sitten. Ei tässä oikeastaan tässä vaiheessa sen ihmeemmin mitään infoa sen suhteen, mutta tässä oli niinku yleiskatsaus, että mitä mä tuun tekemään mun yritystoiminnalla. Ja jos noista äskeisistä joku on semmonen, mikä voisi napata just sulle, eli auton välitysmyyntiä tai jotain muuta, niin laita mulle koodiin, niin katsotaan sitten tarkemmin.
Ei mulla oikeastaan tähän videoon sen enempää. Mä kiitän, kun katsoit videoon ja laita kanava ihmeessä tilaukseen, jos kiinnostaa jatkossa nähdä meikäläisen tekemistä. Ja heitä kommenttikenttää, jos jää jotain mielen päällä. Ei muuta, nähdään ensi viikolla. Moro!